Tervetuloa kaikille taas tänne Valtimolle. Kiitos. Kiitos. Rauha, niin kuin se kuuluu sanoa aina. Joo, kiitellään Herraa tässä aluksi ylistetellään. Ja ylistetään Jumalaa, hänen nimensä on ylistettävä ja korkea. Ja kaikkea nimiä korkeampi Jeesus. Aletaan tuo 285 tähän. Hänen porteillensa kaikki luojan eteen kiittäen. Tulkaa hänen suureen temppeliinsä ylistystään laulaen. Kohottakaa huuto korkeimmalle, ei kunniaksi kuninkaan. Soittakuusi laulu. Saamme käydä juhlakulkuessa, jossa riemu laulu soi. Ne pidot sillä rumpujansa lyövän, kaikki kansa karkeloi. Kohottakaa huuto korkeimmalle, ei kunniaksi kuninkaan. Soi konusi laulun Jumala. Kiitos Jeesus, me ylistämme ja kiitämme Herra tänään sun nimeäsi, Herra, sun nimesi on totisesti suuri, Herra, ja me kiitämme Herra kaikesta, Herra, mitä sinä olet meidän elämässämme tehnyt ja tulet vielä tekemään, Herra. Kiitos Jeesus tästä kaunista keväästä, Herra, ja kiitos Herra, että sä siunat, Herra, meidän keväämme täällä ja Herra, anna sillekin kukkia täällä meidän sydämissämme, Herra, uudet, Herra, kaunit, hengelliset kukat, Herra. Sun kansasi keskuudessasi, Jeesuksen nimessä, pyydetään Isä, että tulee herätys, Herra, ja kiitos, rukoillaan sitä, että seurakunnassa, Herra, sinun tulesi saa tehdä työtä, Herra, niin että sydämet syttyy, Herra, sinua kohden, Jeesuksen nimessä, halleluja. Aletaan 68. Kerran ihmisenä
päivä koittaa, uusi aamu sarastaa. Meillä on vallan, Kristus voittaa, valo kirkkaampi on, tuskaa
Aamen, Jumalan rauha. Se on korkeampi kaikkia ymmärrystä, kun saa Jumalan armossa ja rauhassa mennä. Joo, kiitos Jeesus. Onko kellään tullut sydämelle, mitä haluaa jakaa tässä vaiheessa? Sydän vai tässä? Niin. Joo, rauhaa. Rauhaa. Sisaret ja veljet. Joo. Kyllähän se pitää uskovan todistaa Jumalasta ja Jeesuksesta, että ne usko sitten ne, jotka ei usko vielä, niin että Jumala on ja on todellinen ja vaikuttaa meidän jokaisen elämään. Joo. Kirjoitin ylöskin kyllä, että en sekko sanossa, vaan kyllä kai minä nyt osaan kertoa ilman lukemattakin. Niin. Millä tavalla Jumala on minun elämään viime aikoina vaikuttanut, niin. Näin vähän aikaa sitten hengellisen näyn. Ja se oli liittyi semmoiseen tilanteeseen, että minä olin yhtä asiaa pitkään niin kuin käynyt läpi siinä. Ja Jumala antoi sitten niin kuin semmoisen neuvon siinä, että nyt on hyvä aika niin kuin antaa se asia olla, että mennä eteenpäin, keskittyä jo seuraavaan juttuun. Se oli semmoinen vertauskuvallinen näky, mutta en sitä sen tarkemmin avaa, että se oli semmoinen niin kuin vain minulle. Ja. Sitten toinen juttu, että meillä on täällä nyt Valtimolle ja Nurmaksessa niin on tuo ollut semmoinen rukouspiiri. Ja Jumalan armosta on saanut aina silloin tällöin osallistua itsekin sinne. Ja nyt viikko sitten koin kyllä hyvin voimakkaasti sen siellä rukousillassa Jumalan läsnäoloa tai Pyhän Hengen läsnäoloa, että kun siinä sitten lopuksi vielä eräs sisar pyysi, että rukkaillaan vielä että mennään ihan siihen otetaan toisia yhdessä käistä kiinni ja niin se oli jotakin ihmeellistä ihan, että se Pyhä Henki alkoi siinä vaikuttamaan ja ihmiset alkoi kiittämään ja rukoilla ja Pyhä Henki alkoi kertomaan sieltä niitä asioita sitten. Se oli jotenkin semmoista niin kaunista, että sitä ei tästä maailmasta niin kuin maailma, että tarjoa semmoista. Että se oli semmoiseksi uskon vahvistukseksi itselle. Ja että meillä on selkeästi täällä ajassa tehtävä olla tuomassa valoa niille ihmisille, jotka ei ole vielä löytänyt sitä kirkkautta. Että kiitos Herralle, että saan kuulua siihen joukkoon. Aamen. No niin, tuosta 193 sitten laulettiin, kun puhuttiin armosta. Ja miten se ihmeellinen se on se armo. Ja
siinä saadaan sitten olla pikkuvikansa. 193. On arvo suuri. Kaikki ja oli chiliä siinä ruuassa ja tuli mieleen sitten, että kun tuulta pitäisi saada tämmöistä hengenvoimaa tänne meidän seurakuntiin, meidän hengellisessä elämään. Jeesus sanoi, että niin, tässä laulussa, että tulta olen tullut heittämään ja kuinka toivon kansen syttyvän jo päällä maan. Toivoton ihminen, kun näkee, tulee sen uskaltautuu luokse ristin verissä. Hengen voimaa sitä tarvitaan. Hengen voimaa yhä uudestaan. Jumalan kansa vyöttädy voimaan, hengen voimaan pyhän karitsa. Tätä voimaa voidaan rukoilla tässä tämän laulun aikana. Ja jatkaa sitä eteenpäin kanssa. 82. Kerran lausui Jeesus, tulta olen tullut heittämään. Mom.
tulta, Herran. Onko kellään tullut mielelle jotakin, mitä haluaisin jakaa tässä hetkessä? Täällä on ihan vapaasti saapi tulla tänne. Mä eilenkin oli nihkeä. Oliko niin? En tiedä mikä nyt on viimeisin mennyt. Joo. Mä oon ujostelemaan ruve. Semmosta se on. Joo. No. Otetaan vielä kerran hengen voimaa. Sen se jälkeen se lähti. Ei tiedä, voi vaan. Onko se ujouden henki iskenyt? Nostahan ylös ja laavittaa korotusta herralle, niin eiköhän se siitä lähde liikkeelle. 160. Tää 64, nimeäsi Jeesus. Nimeäsi Jeesus. Herra, eikä ole mitään muuta nimeä, kuka voisi pelastua,
missä nimessä voisi pelastua kuin sinun nimesi, Herra Jeesus. Kiitos, josta saadaan, Herra, tulla sun eteesi tänäänkin, Herra. Ylistä ja kiittää sun nimesi. Halleluja, sä olet totisesti ylistyksen arvoinen Jumala. Halleluja, kiitos Jeesus. Mä julistankin tähänkin tilaa, Herra. Jeesuksen nimessä sun ristintyön voitto, Herra. Se on kaiken yläpuolella Jeesuksen nimessä. Ja kaikki, jotka tänne on tullut Jeesuksen nimessä, niin sinä voit pelastua Jeesuksen nimessä. Ja kaikki hallitukset ja kaikki voimat ja mitä on maan päällä, niin sinun nimesi, Herra, on kaikki siinä, kaiken yläpuolella Jeesuksen nimessä. Mä julistan, Herra, tähän tilaan, että henki vapautuu täällä seurakunnan jäsenissä Jeesuksen nimessä. Mä julistan, että nämä pimeyden voimat, jotka on tässä yrittänyt meitä hiljentää ja vaimentaa, niin Jeesuksen nimessä mä julistan, että väisty Jeesuksen nimessä seurakuntasi yltä Jeesuksen nimessä. Hallelujaa! Kiitos Jeesus, sä vapautat sen pyhän hengen, Herra, mikä meissä on ylistämään ja kiittämään, Herra, sinun nimesi. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus, sata, Herra, janota, Herra, sinun eteesi ja sinun puolesi, Herra, tänään. Ei tarvitse ajatella, mitä se naapuri sanoo, jos minä tässä vähän nyt innostunkin vähän sen, niin saa innostua Jeesuksen nimessä täälläkin, Herra, ylistämään sun nimesi ja nostamaan käsiä ylös ja vaikka puhumaan kovallakin äänellä, niin ei haittaa, jos se naapuri siinä nyt sääkähtää yhtäkkiä. Kiitos, Jeesus. Halleluja, sinulla on mahtavaa kuningasta tänään ylistys. Miettikää, minkälainen kuningas meillä tuolla on, joka meidän puolesta on kuollut ristillä. Miettikää, mitä se teki meidän puolesta. Ja miettikää, missä se Jeesus tällä hetkellä on. Se on kaiken yläpuolella Jeesuksen. Ymmärrättekö te tätä oikeasti Jeesuksen nimessä? Ja jos jo oikeasti Jeesus on tehnyt tämmöisen mahtavan teon, niin miksi sinä et riemuitse ja iloitse siitä, mitä Jeesus on tehnyt sinulle? Mietit vaan, että jos mä tässä nyt nousen ylös ja vähän rupean liikkumaan, niin voi ei, en ole aikaisemmin minun tehnyt, mutta kun mä tällä valtimolla nyt innostunkin yhtäkkiä, niin vähän liikkumaan ja iloitsemaan, että missä pelastuksessa me oikein olemme, kun meillä on tämmöinen mahtava Jeesus ja mahtava Jumala, ja kaikki on mahdollista, ja kaikki on Jeesukselle ja Jumalalle mahdollista. Uskotteko te niin, ja tähänkin uutta antaa, haluaa Jeesuksen nimessä. Haluatteko te ottaa vastaan Jeesuksen nimessä, mitä Jumala haluaa tarjota? Ymmärrättekö te sitä? Se 65 laulukin sanoo, että joka janoaa hän tulla saa, niin nyt saahan tulla Jeesuksen nimessä, Herra ehti. Joka janoaa, hän tulla saa. Luokse Jeesuksen, luokse mestarin. Joka uskoo häneen, joka luottaa häneen. Elämän alla
Kiitos Jeesus tästä armosta, Herra. Siunnaa tämän Juhan seuraava puheenisä tässä ja siunnaa Juhaa ja hänen pikku Timu teosta Nikoa. Jeesuksen nimessä aamen. Noustaan vielä ylös ja rukoillaan. Nostetaan kädet, pyhät kädet ilman epäilystä ja vihaa, niin kuin sanoo Raamattu. Ja rukoillaan Jumalalta tähän vielä. Jos joku on täällä paikalla, niin saat nyt vaikkapa rukouksen aikana jonkun ilmestyksen, niin jaa se meille. Jos saat näy, niin jaa se meille. Jos saat jotain sanaa sydämelle, niin sano ihan vaan sitten ääneen se sana, että mitä tulee niin tässä rukouksen aikana. Niin jos armolahjoja Herran pyhänkin vaikka jakaa, niin olkaa valmiita toimimaan sen mukaan. Ja mitä ikinä Herra haluaa antaa seurakunnallensa. Se rakentumiseksi. Pyhä Henki jakaa itse kullekin niin kuin hän tahtoo, sanoo Raamattu, jolloin hän voi ketä tahansa meissä käyttää ja hän voi kenelle tahansa armolahjoja antaa just tässä hetkessä. Halleluja. Ja ensimmäisen kerran, jos sinä jotain näet yhtäkkiä, vaikkapa maa banaanin, niin alappa kertomaan siitä, ei se haittaa. Kyllä me täällä osaamme sitten ymmärtää, että jotain sellaista nyt ensimmäistä kertaa tapahtuu. Joka ikiselle tulee joskus ensimmäinen kerta. Ja kuule, se on aina sellainen, että se on hyvin pieni asia, mikä lähtee ja pieni sana tulla tai näin poispäin. Mutta täällä ei tarvitse pelätä. Me kaikki erehdymme ja kaikki teemme virheitä ja me emme kuitenkaan tuomitse siitä toinen toisemme. Me haluamme rohkaista, haluamme kannustaa, haluamme niin kuin yrittää tukea veljiä sisäriä, jos vain Herra saisi meitä käyttää enemmän. No niin, halleluja. Kiitos kaikki valtias pyhä Jumala. Tästä ihanasta paikasta, jonka olet avannut meille, että täällä pyhät saavat kokoontua joka keskiviikko rukoilemaan. Ja myöskin täällä saamme viettää näitä hengen tilaisuuksia, Herra. Sinun nimessäsi yksistään, Jeesus. Sinun nimessäsi me olemme kaikki täällä koolla. Jumalan seurakuntana me olemme täällä koolla tänäkin iltana. Ja sinä olet valinnut tänään oikein tarkasti jokaisen tänne, jonka sinä olet vetänyt tänne paikalle. Sinä et ole ketään kutsunut turhaan, koska sinä tunnet kaikkien tämän illan osallistujien sydämen tilan ja tiedät heidän tarpeensa. Tiedät, Herra, mitä he tarvitsevat tässä hetkessä juuri tänä iltana elämänsä. Ja siksi me anomme sinulta tänään seurakuntaruumin osana, kun me olemme koossa, että Herra, puhu sinä rakkaille pyhillesi. Anna Herra ilmestystä, anna Herra lahjoja taivaasta, anna ja kosketa jollain tavalla Herra meitä täällä, kun me olemme. Isä, me pyydämme Jeesuksen nimessä. Lapsesi tarvitsevat hengen herätystä. Oikein sellaista ravistelua hereille vielä, kun on aikaa tehdä työtä, että me nukahtaisi vielä kaikki, vaan että Herra, me heräisimme kaikki tekemään sinun valtakuntasi työtä. Herra, avaa meidän sydämemme ottamaan vastaan, mitä sinä tahdot meille antaa, mitä sellaisia lahjapaketteja sinä tahdot jokaiselle antaa. Täällä on joku henkilö, joka on sillä lailla arkana, että sinä olet ikään kuin kokenut, että sinulle olisi jotain niin kuin Herra puhunut, mutta sinä et millään uskalla sitä avata sitä suutasi, kun ihmiset ovat sinun ympärilläsi. Herra haluaa rohkaista sinua tänä iltana. Herra haluaa rohkaista sinua, että ole rohkea, ole luja, minä olen sinun kanssasi. Elä pelkäällä arkana pälyille, koska Herra on sinun laskenut sinun sydämellesi niitä asioita, mitä sinä mietiskelet, että nämäkö asiat olisi semmoista, tämäkö se olisi, mitä sinä haluat, Herra, että minä puhun. Ja ole rohkea, näin on koen tässä rohkaista sinua, rakas ystäväni. Ja kiitos, Herra, että polvilumpion alueella sinä kosketat, onko se on vasen polvilumpion alue, ja polvilumpion alueella, vasemman polvilumpion alueella tapahtuu jotain parantumista tässä hetkessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä ota vastaan. Tuo vasen polvilumpion alue saa kokea terveyttä. Halleluja. Kiitos Herra, kuka ikinä hän onkaan, niin kiitos, että hän saattaa sen rohkeasti vastaan. Se tulee sinulta lahjana. Armosta, rakkaudestasi käsin. Halleluja. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Kiitos Herra. Puhu ja anna Herra lahjojesi. Oi pyhä henki, jaa lahjoja. Halleluja, kiitos, kunnia, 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 kunnia. Halleluja, okei. Sinä rukoilet vaan nyt hetken aikaa. Kiität Herraa.
voit rukoilla vaikka hiljaa ääneen siellä omalla paikallisella vaikka kielillä, jos tuntuu siltä. Ja anna Herra vaikuttaa tässä hetkessä. Kiitos Pyhä Henki, mitä teet. Avaa Herra mieltä. Sokeutuneet silmät. Alleluja. Ja kiitos Jeesus siitä, että sinä tulit avaamaan sokean silmät ja sinä olet sama eilen, tänään ja ihan kaikkisesti. Että vaikka se vihollinen puhkasi ne Simpsonin silmät ja ajatteli, että nyt tämä juttu on niin kuin tässä, niin se Jumalan voima pääsi oikein niin kuin purskattamaan siitä, että heikoissa Jumala on väkevä. Ja silloin ne vihollisia, niitä kaatui iso määrä sitten. Kun Simpson ei tarvinnut niitä fyysisiä silmiä, vaan Jumalan voimaa. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ole rohkea. Mitä ikinä vaan sydämelle tällä hetkellä tai ajatuksista nousee, ole vaan rohkea. Jos tulee jotain. Ja kiitos Jeesus, että ne, jotka uskoo sinuun, niin heidän sisimmästään on niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virta. Mm. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Joo, Herra voi sanoa, että pysykää rohkeina, että aika on paha ja tulee huononemaan. Että Jeesus tulee pian, että olkaa valmiina siihen, että tuota jää tänne maailmaan roikkumaan. Joo. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sotit teistä. Kiitos Jeesus. Hienoa. Ketä vaan. Joo. Kunnia Jumalalle. Kerro tämmöisen näin, että on siis kudottu, kudottu semmoiset langasta niin kuin, ja jos siinä menee joku pieleen siinä kudonnassa, niin sitten sitä pitää pikkusen purkaa ja lähteä niin kuin tekemään se homma uudelleen, jotta se niin kuin on kunnollinen. Joo, amen. No minä voin kertoa yhden näyn, se on ollut kauan jo. Eli minä näen Jeesuksen ristin, tyhjän ristin. Ja ihmiset virtaa kautta maailman sen ristin juureen, pelattuneen. Se on ollut kauan se näky. Kuinka kauan? Vuosia? No, on. Vuosia. Ja niitä on luonut. Kiitos Jumala. Jumala kuuluu. Kyllä. Niin sitten toinen näky on se, taivaat on avoinna ja Jeesus itse on sieltä tulos. Aamen. Mutta simpilemmälle se näky ei jatkuu. Joo. Kiitos. Kiitos. Joo, kiitos Herralle. Herra voi tehdä ihmeitä ja antaa asioita kenen kautta tahansa. Joo. Jos ei enempää nyt tule, niin antaa ihan istua. Joo, hieno asia, että avataan itsemme ja Jumalalle valmiiksi käyttökelpoiseksi astiaksi tämmöisessäkin tilanteessa. Halleluja. Joo. Joo. Meillä oli tuossa eilen Viljon tuvalla tilaisuus ja siellä oli otsikkoina tämmöinen kuin
eläkäämme Kristuksen voitossa. Ja jos veljetkin asettuu paikalle sieltä nyt sitten, niin tuolta voimme aloitella. Ja seurusteluhetki on ohitse ollut jo kauan sitten. Nyt on osa kaksi. No niin, jatketaan tästä, mitä eilen on aloiteltu, ja tuota jatketaan tämän saman teeman parissa. Eli tämä, mitä te ette ole kaikki ollut eilen paikalla, niin aloitin, niin se löytyy sellaisesta suuresta kokonaisuudesta kuin Löydä asemasi Kristuksessa, josta on tämmöinen iso raamattu opetussarja pidetty joskus toistakymmentä vuotta sitten siellä tai täällä. Ja siellä ja täällä. Ja tuota, nyt sitten näitä materiaaleja tuossa sitten sain sydämelleni vähän sen ottaa esille ja käydä jotakin asioita niihin liittyen sitten täällä läviksi tämän viikonlopun aikana. Ja eilen kerroin siitä, kuinka tuota, syntinlankemuksen jälkeen perkeleelle Jumala antoi rajatun vallan. Eli siellä sanotaan Raamatussa, että koko maailma on paha vallassa. Ja sitten kerroin siitä, kuinka Jeesus tuli ja antoi henkilökohtaisesti ensin vallan opetuslapsille kaikkia riivaajia vastaan ja myös voiman parantaa tauteja, niin kuin Luukas 9 ja ensimmäinen jae sanoo. Ja kuinka sitten Jeesus ristillä, kun hän kuoli ristillä, niin hankki meille voiton perkeleen vallasta ja myöskin riisui aseet hallituksilta ja valloilta. Ja sitten myöskin kolmantena asiana Jeesukselle tuli kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja sitten meidät tehtiin soveliaiksi tässä ristin kuolemassa sovituskuoleman kautta saamaan perinnön, iankaikkisen elämän. Meidät siirrettiin pimeydestä valkeuteen, eli pimeyden vallasta Jumalan pojan valtakuntaa. Ja me tulimme synnille kuolleiksi tuon ristintyön kautta, eli me olemme vapautetut synnin orjuudesta. Ja me olemme uusia uusia luomuksia Kristuksessa sen kautta, mitä Jeesus teki meidän elämämme puolesta ristillä. Eli tämmöisiä siinä käytiin lävitse eilen, ja toinen korintolaiskirje 5. luku ja 19. jae hän sanoi, että sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan. Kaikki valtias Jumala oli Kristuksessa, ja Kristus sovitti maailman itsensä, eli Jumalan kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan. Sovitus tapahtui siis ristillä. Siellä myöskin tapahtui lunastus, niin kuin Galatalaiskirje 3.13. Mennään aika nopeasti tänään näitä raamatun kohtia, että välttämättä pysy perässä. Minun Galatalaiskirja 3.13 sanoo, että Kristus on lunastanut meidät lain kirouksesta. Ja sitten sanotaan myöskin Roomalaiskirjan 3. luvussa 24 jakeessa. Se on velillä on sitä asiaa. Pitäisikö se Everik tulla tänne puhumaan, kun sulla on niin paljon sitä asiaa? Galatalaiskirjan 3.13 sanoi näin, ja Roomalaiskirjan 3.24 sanoi näin, että ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Eli me saamme tämän lunastuksen kautta, mitä Jeesus ristillä suoritti, niin myöskin lahja vanhurskauden. Kristuksesta sanotaan, että hän antoi itsensä meidän edestämme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta. Eli siis lunastustyö sisältää myöskin synnin orjuudesta vapautuksen. Eli lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Ja Tiituksen kirjan 2. luvussa 14. jakeessa näin sanotaan. Eli uudessa liitossa ristintyön kautta meidät on puhdistettu synneistämme ja vapautettu synnin orjuudesta, eli kaikesta laittomuudesta, että me olisimme Jumalan omaisuus kansaa, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Kuten eilen mainitsin, ensimmäisen Pietarin kirjan 2. luvussa 9-10 jakeessa sanotaan, että te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuus kansa, julistaaksenne sen jaloja tekoja, jotka ennen ette olleet kansa, mutta nyt olette Jumalan kansa.
jotka ennen ette olleet armahdetut, mutta nyt olette armahdetut. Aivan sillä tavalla, kuin Raamattu meille opettaa, että kun Jumala teki Israelin kansan kanssa liiton, vanhan liiton puolella, ja siellä se omaisuuskansa status heille annettiin, niin heidän ehtona oli, että he pitävät nämä käskyt, jotka Jumala siellä Siinain vuorella ja Horebilla antoi kansalle, ne 613 käskyä ja määräystä. Ja sanoivat kansa, kun Mooses tuli sieltä alas sieltä vuorelta, että kaiken mitä olet meille puhunut, me teemme. Ja he sillä lailla suostuivat siihen liittoon. He tulivat osalliseksi siitä liitosta omalla suostumuksellaan, johonka oli ehtoina liitetty se, että täytyy noudattaa niitä käskyjä. Mutta mehän tiedämme, että he eivät kyenneet sitä noudattamaan. Ja niin kuin me tiedämme, että sen jälkeen, kun he luopuivat siitä liitosta, niin myöskin Jumala sitten omalta osaltansa luopui sen liiton pitämisestä, vaan teki uuden liiton. Sanoi, että hebrealaiskirjeessä meille näin 8. luvussa ja siellä 7. jakeesta eteenpäin se on nämä perusasiat, mitä meille äidin maidossa on opetettu toivon mukaan. Hebrealaiskirjan 8. luvussa ja siellä 7. jakeesta sitten toteaa hebrealaiskirjan kirjoittaja, että sillä jos ensimmäinen liitto olisi ollut moitteeton, ei olisi etsitty sijaa toiselle. Sillä moittien heitä hän sanoo, katso päivät, tulevat sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. Täytyy koko ajan ymmärtää ja muistaa tämä asia, että vanhan liiton aikana oli Israelin ja Juudan heimojen kanssa liitto tehtynä. Jos te pidätte nämä käskyt ja pysytte tässä minun liitossa ja te saatte olla minun omaisuuskansani ennen kaikkia muita kansoja. Siinäkin piilee tämä salaisuus jo liitettynä. Omaisuuskansa ennen kaikkia muita kansoja. Jossa puhutaan jo futurisesti siitä, eli profetaalisesti siitä ajasta, joka tulee uudessa liitossa voimaan nyt Jeesuksen kuoltua ristillä. Että hän tekee uuden liiton Israelin ja Juudan heimon kanssa, jotka saavat palata takaisin tottelemattomuuden tieltä, takaisin siihen liittoon Jeesuksen verin uhrin kautta, uskomalla Messiaaseensa. Ja sen lisäksi se menee koko maailmaan, kaikille kansoille. Kaikki muutkin kansat saavat tulla osalliseksi siitä omaisuuskansasta, siitä liitosta, nyt uuden liiton kautta. Halleluja. Niin, koska uskomalla Jeesukseen se tapahtuu. En sellaista liittoa kuin se, siis tämä hebraiskirja 8.9. ja jatkuu, en sellaista liittoa kuin se, jonka minä tein heidän isiänsä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta. Sillä he eivät pysyneet minun liitossani ja niin en minäkään heistä huolinnut, sanoo Herra. Ihan selvää suomihan tämä. Sillä tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa näiden päivien jälkeen, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän mieleensä ja kirjoitan ne heidän sydämiinsä ja minä olen heidän, ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kanssa. Ja tämä on kova pala tietenkin, että ymmärtää tämä asia, koska siellä on lupaukset vanhassa liitossa, että Israelin kansa tulee olemaan ikuisesti Jumalan kanssa. Ja Israelin kansa tulee olemaan hänen omaisuutensa niin kuin aina. Mutta se tarkoittaa sitä, että niin se on. Se on niin ja aamen. Mutta aivan samalla tavalla kuin Daavidille annettiin kuninkuudesta lupaus. Ihan kaikki sen liiton minä teen Daavidin kanssa, että hänen jälkeläisistään on aina istuva hallitsija Israelissa. Mieti 2000 vuotta tästä taaksepäin. Minkäs nimisiä Daavidin suun hallitsijoita muistat Israelin historiasta kuninkana istuneen? 2500 vuotta on kulunut siitä, kun viimeinen hallitsija istui valtaistuinta Daavidin suvusta. Yli 2500 vuotta sitten. Koska se ikuinen liitto, se pysyy voimassa, mutta sen sisältö muuttui. Daavidin jälkeläistä tuli Jeesus. Hän on kuningas ja hän istuu nyt valtaistuimella isän oikealla puolella. Hän on sieltä hallitseva ja tuleva tuomitsemaan, eikö vaan? Sitten kun tulee 1000 vuoden valtakunta, hän istuu jälleen Daavidin valtaistuimella.
Ja siellä se edelleen on se liitto takaa, se ikuinen liitto. Ja tiedätkö mitä, ootkos kuullut semmoisesta liitosta kuin Leeviläisten liitto? Se on täällä, Raamatussa. Jeremian kirjassa 33 luvussa. Ensinnäkin tässä Jeremian kirjan 33 luvussa 17 jakeessa sanotaan tämä, sillä näin sanoo Herra, aina on mies Daavidin suvusta istuva Israelin heimo valtaistuma, kuten äsken totesin. Sitten hän sanoo, ja aina on mies leeviläisten pappien suvusta oleva minun edessäni uhraamassa polttouhria ja sytyttämässä ruokauhria ja toimittamassa teurasuhria joka päivä. Jumala on tehnyt tällaisen ikuisen liiton myös leeviläisten kanssa, leeviläisten pappien kanssa. Aina on mies leeviläisten pappien suvusta oleva minun edessäni uhraamassa polttouhria ja sytyttämässä ruokauhria ja toimittamassa teurasuhria joka päivä. Miten se Jumala nyt tällaisen liiton teki, kun eihän me ole nähty 2000 vuoteen lähestulkoon kohta. Vuonna 70 Jerusalemin temppeli tuhottiin ja siihen asti siellä harjoitettiin tätä. Sen jälkeen ei ollut temppeliä missä uhrata. Ei, miten se nyt, menikö pieleen nyt tämä liitto? Ei mennyt. Sen sisältö on muuttunut. Ikuinen liitto leeviläisten kanssa, leeviläisten pappien kanssa uhraamisesta on voimassa. Ketä ne ovat tänä päivänä? Sinä istut juuri siinä. Me olemme leeviläisiä. Me olemme uuden liiton pappeja. Me kaikki, kuninkaallinen papisto. Me olemme nyt siinä liitossa. Me olemme saaneet ikuisessa liitossa olla nyt niitä, jotka uhraamme joka päivä näitä uhreja. Mutta meidän uhrimme ovat ylistystä, kiitosta. Meidän huutamme hedelmää, sanoo täällä Raamattu Uudessa liitossa. Ja ihan samalla lailla. Israelin sisältö muuttunut on. Liitto ei ole muuttunut mihinkään. Omaisuuskansaliitto, sopimus on olemassa Israelin kanssa ikuisesti, mutta sen sisältö on muuttunut. Jos kerran he tekivät liiton ja sopivat kansana, että näin me noudatamme, mutta he eivät pystyneet siihen, niin sanoi. Tässä juuri hebrealaiskirjan 8. luvussa en minäkään heistä huoli. Mutta minä teen uuden liiton. Minä teen uuden liiton. Minulla on täällä se. Muistatteko? Muistatteko? Aamen. Se vanha, se on hävinnyt minultakin. Sitä ei ole, koska se revittiin teidän silmin edessä, jotka olitte silloin siellä, eikä sulla nurmeksen tuolla närrikartanut. Se vanha liitto, se revittiin, niin kuin Jumalan lepit repi sen. Mutta sitten hän otti povarista uuden, niin kuin tämä oli Everikin kanssa demonstroitu, muistaakseni, eikö vaan? Tässä on minun uusi liittoni. Tässä on uusi liitto. Minun verelläni, Jeesus sanoi, minun verelläni tehty. Suostutko sinä tulemaan minun liittooni takaisin? Sinä olit minun aviovaimoni, mutta silloin sinä rikoit avioliittoni minun kanssani. Ja sitten, kun sinä lähdit pois, niin minä otan sinut takaisin, sinä luopio vaimo Israel ja Juuda. Jos sinä suostut tulemaan minun vaimokseni takaisin, minä kihlaan sinut nyt. Niin, Karitsa, näin minä kutsun sinut. Kuka on ottanut vastaan? No ei se. Näin selkeästi, Raamattu opettaa mennä uusi liitto. Ja tämän liiton kautta mennä tullaan omaisuuskansaksi takaisin. Ei ole kahta omaisuuskansaa olemassa. On vain yksi omaisuuskansa, joka on Israel. Mutta Israelin sisältö on uudessa liitossa erilainen. Siinä ovat kaikki syntyperäiset Abrahamin, Isakin, Jaakobin jälkeläiset, jotka uskovat Jeesukseen. Ja koko maailman kaikista kansoista kaikki, jotka uskovat Jeesukseen. Se on se uusi öljypuu. Uusi öljypuu, johon kaikki oksasivat. No niin, ei mennä siihen enemmän. Mutta mä en ymmärrä, kun monet suuttuu minulle tästä, kun minä näin sanon. Mitä silloin merkitystä, mitä minä sanon? Silloin merkitystä ainoastaan, mitä Raamattu sanoo. Ja minä olen perustellut kaiken Raamattua. Perustelepa minulle nyt sitten jollain lailla, että miksi minä olisin väärässä. Äläkä suutu ja kävele pois. Tai äläkä sulje videota siellä. Lähetä sähköpostia ja perustele minulle. Minä jos olen väärässä, niin minä olen nöyrä, teen parannusta. Tai sitten en ole nöyrä, enkä tee parannusta. Ja sitten Jumala nöyryyttää ja sitten tee parannusta. Niin. Kova paikka.
Mutta miten me sitten, kun me tämän saimme eilenkin kuulla vähän eri sanoilla, me vastaanotamme tämän sovituskuoleman, minkä Jeesus teki tuolla, me otamme sen vastaan uskon kautta. Ne lupaukset ja asemamme me otamme Kristuksen voitossa vastaan uskon kautta. Pysymme mitenkä? Säilyttäen sen uskon, siihen perustuneena ja siinä lujina horjahtamatta pois evankeliumin toivosta. Ja kun me näin yritämme tässä pinnistellä ja ponnistella tässä uskon elämässämme heikkoina ja vajavaisina, vihollinen tulee jatkuvasti kuiskuttelemaan meille, että no et sinä ole uudesti syntynyt. Ei Jumala sinua rakasta. Et sinä ole saanut kaikkia syntejäsi anteeksi. Sinä olet tehnyt tahallisen synnin, tehnyt pyhän hengen pilkan ja niin poispäin. Eiks vaan? Tämmöisiähän mä puhuin eilen. Ja sanoin vielä, että meillä on ahdistus tässä maailmassa, mutta Jeesus on voittanut maailman. Olkaa turvallisella mielellä. Meissä asuu Kristus, kirkkauden toivo. No niin, tämä oli pikaisesti koko eilinen tunnin saari. Vähän höystettynä vielä. Nyt mennään eteenpäin. Elikkä, meillä on voitto Kristuksen tähden, mutta meillä on silti taisteluja. Ja kun ilmestyskirjasta luetaan, niin täällä ilmoitetaan meille tämmöinen asia. Ilmestyskirjan toisessa luvussa 80. jakeeseen on näin, Smyrnan seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoi ensimmäinen ja viimeinen, joka kuoli ja virkosi elämään. Minä tiedän sinun ahdistuksesi ja köyhyytesi. Tuntuuko tutulta? Ahdistusta ja köyhyyttä on, elä uskovilla. Sinä olet kuitenkin rikas. Oho! Minäkin aivan sylmäni pudotin päästäni, kun kerran luin tähän liittyen Raamatussa, että mitenköhän se olikaan se kohta. On kätkettynä taivaassa, mikä meidän perintömme, mitä se rikkaus siinä puhuu. En mennä siihen, kun kerran muista mitään. Mutta kuitenkin, meillä on valtava rikkaus odottamassa. Kulta, kadutkin kuulemaan. Mutta tuskin me niistä jollain kiinnostuneet enää silloin. Ja rikas, kuitenkin olet rikas. Ja mitä pilkkaa sinä kärsit niiltä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivätkä ole, vaan ovat saatanan synagoga. Johannes, apostoli Johannes, oli aika kova sanani. Itse asiassa nämä ovat Jeesuksen sanoja. Älä pelkää sitä, mitä tulet kärsimään. Katso, perkele on heittävä muutamia teistä vankeuteen, että teidät pantaisiin koetukselle. Ja teidän on oltava ahdistuksessa 10 päivää. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Vihollisella on rajallinen valta, joka näkyy tässä hienosti. Jeesus ilmoittaa Smyrnän seurakunnalle etukäteen, että he tulevat juutalaisten kautta kokemaan hirvittävää ahdistusta ja vainoa ja pilkkaa. Ja hän sanoo, että ei, ne ole oikeasti juutalaisia. Ne on saatanan synagoga. Palataan siihen hetken kuluttua. Mutta hän sanoo lohduttamat sanat. Älä pelkää, mitä tulet kärsimään. Minäkin muistan, kun minä olen monta kertaa profetian saanut, niin joillekin näille ihmisille, jotka tulevat hakemaan kenties mieluisia profetia. Monta kertaa olen saanut kovan sanan, mitä on edessäsi tulossa. Se on Jumalan rakkautta, että hän meille puhuu niistä vaikeista asioista, mitä tulee meidän eteen. Aivan kuin Smyrnän seurakunnallekin, niin tässä hän kertoo, että älä pelkää, mitä tulet kärsimään. Ja hän vielä kertoo tarkasti, katso perkele, on heittävä muutamia teistä vankeuteen. Ei perkele voi tulla tekemään tätä, jollei Jumala anna hänelle siihen valtuutusta. Siksi Jumala sieltä jo etukäteen kertoo, että minä olen antanut perkeleelle valtuudet, että se tulee heittämään muutamia teistä vankeuteen, mutta älä sinä pelkää. Ja sitten miksi hän näin kertoo? Hän kertoo myöskin syyn siihen, että teidät pantaisiin koetukselle. Että teidän uskonne kestäväisyys koeteltaisiin. Hän sitten ilmoittaa, että teidän on oltava ahdistuksessa 10 päivää. Vau. Wow. Siis 10 päivää. Helppo juttu. Lasketaan vaan 10 päivää. Ei ole enää kuin 9 päivää jälleen, kun ensimmäinen kärsimyksen päivä on mennyt siellä kirjoituksessa.
Huhhuh. Oli kova päivä, mutta vielä on 9 päivää. Sitten on 8 päivää. Ja puolessa välissä voi huokasta, että puolet on jo kärsitty. Eikö vaan? Aamen. Valtava asia, että Herra ilmoittaa etukäteen. Ja sanoo vielä, ole uskollinen kuoleman asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Smyrnassa perimätieto kertoo. Siellä vaikutti piispa, kirkkoisä Polukarpos, joka eli 69-155 vuosien välissä todennäköisesti. Hän oli Johanneksen opetuslapsikin kenties. Kenties, ei ole varma asia. Polukarpos koki marttyyrikuoleman. Hänet yritettiin lopulta polttaa roviolla. Yritettiin kuulemma. Ei palannut. Ei onnistunut. En tiedä millä lailla ei onnistunut. Ei palannut tai sitten ei vaan liekit syttynyt. Mutta yritettiin sytyttää roviota ja polttaa roviolla, mutta ei onnistunut ilmeisesti. Miekalla silvottiin lopulta ja tapettiin. Tarina kertoo, oli perimätieto kertoo, että paikalliset juutalaiset olivat kovimpia Polukarpoksen vastustajia ja vaativat hänen teloitustaan. Ja kun hänet sitten saatiin lopulta hengiltä, he kielsivät antamasta Polukarpoksen ruumista kristityille. Juutalaiset siis nämä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivätkä ole, vaan ovat saatanan synagoga, olivat täällä Smyrnassa hyvin voimallisesti kristinuskoa vastaan, kristittyjä vastaan, niitä, jotka olivat kääntyneet messiaisen uskoviksi. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä 4. luvussa katsotaan vielä tämmöistä järkyttävää tietoa, mikä meidän silmiemme edessä on kaiken aikaa ollut. Miksi hän kutsuu juutalaisia saatanan synagogaksi? Ensimmäinen Johanneksen kirje, 2. luku. Anteeksi, otetaan vaikka 4. luku ensin. Ensimmäinen Johanneksen kirje, 4. luku, 2-3 jakeet. Tässä alkaa otsikolla 4. luvusta minun raamatusta Jumalan henki ja Antikristuksen henki. 2 ja 3 jakee. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi, lihan tulleeksi, on Jumalasta. Ja yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Se on Antikristuksen henki, jonka te olette kuulleet olevan tulossa, ja se on jo nyt maailmassa. Yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta, eli lihaksi tulleeksi Kristukseksi, eli Messiaaksi. Amen. Mitä sanotaan Johanneksen 1. luvussa? Hän tuli omiensa tykö ja omansa eivät ottaneet häntä vastaan. 1. Johanneksen kirjan 2. luvussa, 22 ja 23 jakeessa sanotaan näin, kuka on valhettelija, ellei se, joka kieltää sen, että Jeesus on Kristus. Hän on Antikristus, se, joka kieltää Isän ja Pojan. Kuka ikinä kieltää Pojan, hänellä ei ole Isääkään, joka tunnustaa Pojan, hänellä on myös Isä. Raamatun ilmoituksen mukaan juutalaiset, jotka eivät ottaneet vastaan Jeesusta Messianaan, ovat Antikristuksen hengessä. Jeesus sanoi heille maan päällä vaeltaessaan niitä opetuslapsia, jotka seurasivat häntä juutalaisista, te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Kaikki, jotka eivät tunnusta Jeesusta Jumalan pojaksi, jolla ei ole poikaa, ei ole myöskään isää. Se on väärä henki. Näin siis muuttui tilanteet, kun vanhasta liitosta, jota ei pidetty, siirryttiin uuteen liittoon. Ymmärtäkää, rakkaat pyhät. Ettei meidän tunne-elämämme, meidän
emotionaaliset kiintymyksemme tai muut sellaiset sympatiamme tai jotkut muut tekijät meidän lihassamme vaikuta siihen, miten me oikeasti katsomme näitä asioita. Oli kysymyksessä ketä tahansa. Islamilla ei ole poikaa. Allahilla ei ole poikaa myöskään. Jehovan todistajilla ei ole poikaa. Heillä on sinänsä poika Jeesus, mutta ei sehän ole Jumala. Ei tunnusta jumaluutta pojassa. Eikö me selkeästi ymmärretä, että nämä ovat antikristillistä toimintaa ja henkeä, eikö vaan? Mutta valitettavasti näin. Me emme näe, että juutalainen kansa elää samassa hengessä. Jeesus oli äärimmäisen ankara omalle kansallensa, koska he kielsivät hänet. Ja me tiedämme, aivan kuten Polykarpoksenkin osalla oli, noin vuonna 155-156, aivan samanlainen valtava vaino oli Jeesusta kohtaan juutalaisten oman kansan puolesta. He halusivat hänet tapettavaksi. Eikö vaan? Se on antikristuksen henki, joka vaikutti. Ja vaikuttaa tänä päivänäkin. Israelin mene julistamaan evankeliumia kadulle. Hyvä, jos ehjänä pääset perille. Tai kotia, muuta kuin ruumisarkut. Siellä on todella väkevä antikristuksen henki. No niin, vakavaksi vetää. Totuus on kuitenkin tärkeintä tuoda esille. Jeesuksen 12 opetuslasta, kun hän oli heidän kansansa, niin hän sanoo, että yksi teistä on perkele. Ennen viimeistä pääsiäistä illallisella, Jeesus kun pesi opetuslasten jalkoja aterialla, hän lainasi psalmia 41:10. Hän sanoi, joka minun leipääni syö, on nostanut kantapäänsä minua vastaan. Hän puhuu Juudaksesta, Israelin kansalaisesta, juutalaisesta, joka oli varas. Ahneuden synnin tähden oli varas. Ja hän kavalsi Jeesuksen. Joka minun leipääni syö on nostanut kantapäänsä minua vastaan. Hänestä tuli antikristus. Antikristus tarkoittaa, antisana tarkoittaa joko vastaan, vastakohta. Tai sitten sijainen. Eli on Kristusta vastaan tai on Kristuksen sijainen. Tuleva antikristus on, ilmestyvä on molempia. Hän on Kristusta vastaan, mutta hän esiintyy myöskin Kristuksen sijaisena. Mutta Juudaksesta, kun hän luopui seuraamasta Jeesusta vilpittömällä sydämellä, hän koskaan varmaan ollut. Mutta kun hän luopui, hän kääntyi Jeesusta vastaan, hänestä tuli Jeesuksen vastustaja, ei antikristus. Hänestä tuli antikristuksen hengen omassa toimiva ihminen, joka kavalsi Jeesuksen. Ja hän oli juutalainen. Eiks vaan? Kukaan ei sano aamen. Varoituksen sana itsellemme, koska me tuossa kohdassa näemme ensimmäisen Johanneksen kirjan 2:19 jakeen osittaista täytäntöönpanoa myöskin, mutta se puhuu enemmänkin meidän ajassamme elävästä seurakunnan jäsenistä tavallaan. Koska ensimmäinen Johanneksen kirja 2:19 jäi sanoa, että meistä he ovat lähteneet, mutta he eivät olleet yhtä meidän kanssamme, sillä jos he olisivat olleet yhtä meidän kanssamme, niin he olisivat meidän kanssamme pysyneet. Mutta heissä oli tuleva ilmi, että kaikki eivät ole yhtä meidän kanssamme. Hän puhuu siis yhteydestä. Siitä, mistä Jeesuskin puhui ja rukoili 4 kertaa isän luona, tai isän edessä, ennen kuin hän lähti isän luokse. Että he yhtä olisivat. Meistä he ovat lähteneet. Tässä me voidaan nähdä, että Johannes puhuu siitä, että myöskin tämä Juudas saattoi olla samantapaisessa tilanteessa. Hän oli meikäläisiä. Hän oli sen opetuslapsen porukan sisällä oleva Jeesuksen opetuslapsi, joka oli meikäläisiä. Oli kaikki samasta kansasta. Eli hän lähti siitä pois, koska hän kääntyi Jeesusta vastaan. Mutta tämä puhuu antikristuksen hengestä, vastustajasta,
Ja millä lailla se tapahtuu? Se tapahtuu, kun, niin kuin tässä sanotaan, meistä he ovat lähteneet, joka puhuu ennen kaikkea meidän Uuden liiton seurakunnalle, uudesti syntyneistä ihmisistä, jotka eroavat yhteydestä. Kristuksen ruumiin yhteydestä. Siitä, että sinun veljesi ja sisaresi ovat sinun paikkakunnallasi jokainen, joka on uudesti syntynyt. Siitä, että sinä et ole eriseurainen, sinä et ole lahkohenkinen, sinä et ole puoluehenkinen. Että siitä teet parannuksen. Siitä on kysymys. Jos sinä eroitat itsesi Kristuksen ruumiista tai siitä seurakuntayhteydestä, mitä paikkakunnalla elät, veljessä sisaryhteydestä, ja haluat irtaantua siitä, minä jätän kaiken tämän. Ja minä perustan oman lahkon. Tai että minä alan johtamaan tätä hommaa. Tai jotain tällaista. Siis sellainen väärä kiivaus ja katkeruus, mikäli ei myrkky syödämessä. Sinä käännytkin silloin Kristuksen ruumista vastaan, eli Kristusta vastaan, jolloin sinä tulet antikristuksen hengelle alttiiksi. Yhteys on niin tärkeä. Jokainen, joka on Jeesuksen verellä ostettu omaisuudeksi Jumalalle, on niin rakas Jumalalle, että meidän saa koskaan häntä loukata, turmella, vahingoittaa. Koska silloin, kun me satumme ruumiin jäseneen, me satumme Kristukseen. Meidän täytyy olla kaikkien kanssa yhtä, paitsi harhaoppisten. Mutta kaikilla, joilla on perusasiat kunnossa. Me kaikki vinksallaan jossain kohdassa. Me ei olla oikeaoppisia kaikki. Kukaan ei ole. Jos joku luulee olevansa, ei hänkään ole. Ja minäkään ole. Ja lähelläkään. Monessa kohdassa me kaikki hairahdumme. Raamattu sanoo, ja se on totta. Näin, tässä matkan varrella on hairahtunut siellä ja täällä. Ja tulevaisuudessakin varmasti. Mutta ymmärrä, kuinka vakava asia tässä on. Mä haluan vain näin ottaa sivulausena tämän, mutta se on äärettömän hankala asia. Koska me näemme ympärillämme Suomessakin paljon niitä, jotka toimivat antikristuksen hengessä, jotka eivät ole yhtä, eivät halua enää sitä yhteyttä vaalia. No niin. Tästä olisi enemmänkin, mutta mä jätän nyt sanomatta. Tästä olisi niin paljon sanottavaa tästä asiasta, mutta mennään eteenpäin. Ymmärsitkö tähän mennessä? Oletko vielä samalla aaltopituudella? Oletko samalla lehdellä minun kanssani? Amen. Oh yeah. Mutta ajatelkaa, mikä valtava armo tässä on meille ilmoitettuna, niin kuin tässä Sardeen seurakunnalle etukäteen ilmoitettiin, että 10 päivää kärsimyksessä on rajoitettu valta, mikä on vihollisella. Ja kun Jobiakin kiusattiin, niin Jobiakin kiusattiin sen tähden, koska hänenkin uskoansa koeteltiin. Ja sielläkin saatana sai vain sen verran valtaa, kuin Jumala sitä kulloinkin salli. Ei yhtään sen enempää. Ja kun mennään tähän tulevaisuuteen, meille on ilmoitettu, mitä meille tulee käymään. Ilmestyskirjassa 13. luku, 5. jakeesta 8. jakeeseen. Aivan samalla tavalla on meille kerrottu tämä asia etukäteen, kuten oli Smyrnan seurakunnalle kerrottu. Siinä lukee, ja sille, eli tässä puhutaan antikristuksesta, nyt kun antikristuksen aika sitten tulee. Ja sille annettiin suu puhua suuria sanoja ja pilkkapuheita, ja sille annettiin valta tehdä sitä 42 kuukautta. Oho, katsopas vain. Ilmoitettu aikakin. Smyrnallekin ilmoitettiin aika 10 päivää. No niin, on meille koko maailman ihmisille ilmoitettu tämä etukäteen, että tulee olemaan antikristuksen aika, joka kestää 42 kuukautta. Ja sanotaan sitten, ja se avasi suunsa Jumalaan pilkkaamaan, pilkatakseen hänen nimeänsä ja hänen majaansa, niitä, jotka taivaassa asuvat. Ja sille annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan. Voittaa heidät. Me tulemme häviämään.
42 kuukautta. Meitä pyhiä vastaan tulee sota antikristuksen joukkojen kautta. Ja me hävitään se. Ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansanheimot. Kaikki maailmassa. Koko maailmassa. Niin valtava vaino, että koskaan ole ollut sellaista. Ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä. Jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsan elämän kirjaan hamasta maailman perustamisesta. Eli kaikki, jotka eivät ole karitsan elämänkirjan kirjoitettuna, tulevat kumartamaan antikristusta. Ne, joiden nimi ei ole elämänkirjassa, tarkoittaa, että jotka olivat uudesti syntyneitä. Koko maailma kumartaa. Tämä on ilmoitettu meille. Mitä tapahtuu? Aika, mitä tulee kestämään ja mitä tulee tapahtumaan. Ja sanotaan täällä Ilmestyskirjan 13. luvussa jatkossa 10. jakeessa Raamattu kansalle -käännöksen mukaisesti näin, että jos jonkun osana on vankeus, hänet vankeuteen viedään, ja jos jonkun osana on tulla miekalla tapetuksi, hänet miekalla tapetaan. Tässä on tarpeen pyhien kestävyys ja usko. Ihan suomeksi sanotaan. Tämmöisiä asioita meille ilmoitetaan. Tässä on tarpeen pyhien kestävyys ja usko. Ja sitten ollaan keksitty sellaisia saatanallisia juonia, että tässä puhutaan jostain sellaisesta porukasta, joka marttyyri kuoleman kautta sitten pelastui, jotka ovat saaneet jonkun sellaisen ihmeajan tänne sen jälkeen, kun seurakunta on tempastu taivaisiin tuuliin ja pilviin Jeesusta vastaan, ja siellä vietetään 7 vuotta karitsan häitä, joten kuten olen niin monta kertaa kummonnut sen asian Raamatun tekstillä, että karitsan häät eivät ole siellä taivaassa, eivätkä ole 7 vuotta siellä siinä aikana, kun täällä maailmassa on tämä ahdistus ja antikristuksen aika, vaan ne tulevat sen jälkeen, vasta nämä karitsan häät. Ihan selvästi Raamattu Ilmestyskirjassa kertoo. Ei mennä enää uudestaan siihen, mutta pyhät siis joutuvat tämän kärsimään, ja se on tänne kirjoitettu. On tarpeen pyhien kestävyys ja usko. Raamattuhan on kirjoitettu meitä varten. Miksipä Raamattu meille sitten tällaisia kertoisi, jos ei se olisi totta, jos ei se meitä koskisi. Sämen lisäksi puhutaan siitä, että kaikki, jotka nämä kumartavat petoa, niin ottavat merkin käteensä tai otsaansa, koska muutoin ei voi ostaa eikä myydä. Eli kaikki uudesti syntyneet eivät ota merkkiä, eivätkä kumara antikristusta, mutta me emme myöskään osta emmekä myy mitään. Mutta Jumala voi antaa meille ruokaa, juomaa ihan tuosta vaan noin, jos hän tahtoo. Tai sitten me kuollaan janoon ja nälkään, tai vankeuden kautta, tai miekan kautta, mutta sehän on voitto meille. Sehän on voitto meille. Halleluja! Kuka täällä haluaisi kärvistellä sitä 42 kuukautta? Tänne vaan nopeasti, sapeli esille, pää poikki, halleluja! Niin, ei muuta kuin muslimien lähelle äkkiä kuule, että pääsee päästänsä irti. Mulla on ainakin niin huono pää, että mä tätä kaipaan missään, että kyllä mä saan varmaan uuden, paljon paremman pään, kun täältä lähdetään. Ei muuta kuin äkkiä kuule johonkin muslimiteltaan kuule vaan. Minä olen kristitty Jeesuksen todistaja, halleluja! Ja siksi lähti. En ole enää, mutta nyt päästään. Jo voittoni tuli, halleluja. Niin, miksi me pelkäämme kuolemaa? Ja jos me pelkäämme kuolemaa, niin meillä on täällä jotain täällä tärkeää täällä maan päällä. Meillä on sydän kiinni tässä maailmassa. Jos me pelkään kuolemaa. Se on ihan yksinkertainen se asia vaan. Jos sinä pelkäät. Täällä elämässä on joku pieni. Synti. Niin, pielessäkin voi olla. Kyllä. No, sehän on jo vielä silloin, kun sulla on sydän tässä maailmassa. No niin. Mutta Ilmestyskirjan 15. luvussa sitten nähdään lasisen meren päällä seisomassa ne, joista sanotaan, jotka olivat saaneet voiton pedosta ja sen kuvasta ja sen nimen luvusta. Ja siellä oli Jumalan kantelet ja veisivät Mooseksen ja karitsan virttä. Minä sanoin äsken, että me tulemme kaikki häviämään. Me tulemme häviämään sen sodan fyysisesti. Ja se tapetaan. Suurimman osa.
mutta me voitamme, koska me pysymme uskossa. Ja ilmestyskirjan 12 luvussa 11 jakeessa sanotaankin, ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Halleluja! Nyt pitäisi jo iloita ja riemua. Ihana mahtava tulevaisuus on meillä, eikö? Danielin kirjassa 7. luvussaan kerrottiin tämä asia jo. Ei tämä ole vain Jeesuksen ilmoitus Johanneksen kautta, vaan tämä on Danielille ilmoitettu jo kauan kauan sitten. Danielin kirjan 7. luvussa 23-27 jakeessa sanoo näin Raamattu. Neljäs peto on neljäs valtakunta, joka syntyy maan päälle. Erilainen kuin kaikki muut valtakunnat, se syö kaiken maan ja tallaa ja murskaa sen. Ja tämä on tulossa. Ja ne 10 sarvea ovat 10 kuningasta, jotka nousevat siitä valtakunnasta. Ja heidän jälkeensä nousee eräs muu, ja hän on erilainen kuin edelliset, ja hän kukistaa 3 kuningasta. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi ja 2 ajaksi ja 1/2 ajaksi. Tuossa on virhe. Biblia sanoo, he annetaan. 92 hieno käännös sanoo, korkeimman pyhät annetaan, jotka molemmat ovat oikeampia, eli oikeita käännöksiä tässä tapauksessa. Koska se vahvistuu ilmestyskirjasta. 42 kuukauden ajaksi, eli 3,5 aikaa, 8 ajaksi, 8 ajaksi ja 1/2 ajaksi annetaan pyhät antikristuksen haltuun. Hän voittaa edelleen. Danielin kirjassa sanottiin näin. Sitten oikeus istuu tuomiolle, hänen valtansa otetaan pois ja hävitetään, tuhotaan loppuun asti. Ja valtakunta ja valta ja valtakuntien voima kaiken taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on iankaikkinen valtakunta ja kaikki vallat palvelevat häntä ja ovat hänelle alamaisia. Tässä ilmoitettiin jo Danielin kautta tämä asia tapahtuvaksi. Hävittää. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä. Kuivaa kurkku. Hebreankielinen sana hävittää, pelaav, tarkoittaa väsyttää henkisesti. Kuningas Jaakon kääntää englanniksi, shall wear out the saints of the most high. Kuluttaa loppuun. Kaikki siis hävittäminen ja... meidän voittamisemme ei tapahdu fyysisesti, vaan juuri sitä, mitä on parasta aikaa jo menossa. Apatia, masennus, uupumus. Se valtava antikristillinen henki, joka yrittää saada meidät valtaansa ja lannistaa, nukuttaa. Ja me kaikki nukahdamme. Ilouutinen. Kun me odotamme pääsyä karitsahäälle, me vielä kaikki nukahdammekin. Valvokaa on käsky, mutta siellä Matteus 25 luvussa sanotaan viisaan neitsyön vertauksessa. Ai kaikki nukahtivat. Halleluja. Ilouutisia on paljon. Halleluja tänään tarjolla. No niin, se siitä. Heitetään nyt katse vähän toisaalle. Ymmärsitkö, että nyt on mahtava tulevaisuus edessä? Saatanalla on rajattu valta, ei pysty tekemään mitään, mitä ei Jumala salli meidän elämäämme. Mutta meille on ilmoitettu kaikki etukäteen. Ja se tulee niin tapahtumaan. Valmistautukaa. Mutta ei mitään punkkereita rakenneta, jos ei Herra nyt kehota erikseen. Varaa 3,5 vuodeksi muonaa. No. Voihan se jollekin olla näin. Minä ainakaan rupia keräämään 3,5 vuodeksi muonaa. Mä mieluummin kuolen nälkään. Pääsin nopeammin pois. Mä haluan 3,5 vuotta katsoa sitä antikristuksen touhua, jos mä vielä olen elossa silloin. Mä haluaisin lähteä nyt jo pois. Täällä on niin pahaa nähdä koko maailmassa. Eiks vaan? Aamen. No niin. Hei, mennään toisenlaiseen näkökulmaan ja aiheeseen. Ihan mennään aiheeseen. Pysytään koko ajan samassa aihepiirissä, Kristuksen voitto pimeyden valloista, mutta sitominen ja päästäminen.
koska suurin osa kristikansasta on mettässä tässä asiassa. Tässäkin asiassa. Kyllä mulla on sitten hienoja juttuja, eikö vaan kaikki on noin vielessä. Mutta tiedätkö, kuule, kun Raamattu on tonkin, on kuule 20 vuotta kuule läpi kotasin päivin ja öin ja kuule monta Raamattua kuluttanut, niitä silmäreijät on niin kuin jokaisessa Raamatussa mennyt lävitte, niin niin se vaan on. Kristikansa on ihan pihalla. Sitä on minne päästyä. Tämmöinen terminologia yleensäkin, se on väärin tulkittu viimeisten vuosikymmenten ajana. Ajan en ole tutkinut, kauanko se on ollut väärin. Mutta mitä viimeisten vuosikymmenten aikana puhutaan näistä hengellisistä sodankäyntitermiestä ja opetetaan kaikenlaisia hengellisiä sodankäyntimenetelmiä ja tämmöisiä, ne on kaikki ihan huuhaata. Suurimmaksi osaksi voisi. Jos puhutaan hengellinen sodankäynti, niin se on heti hälytysmerkki minun sielulleni, että no niin, taas lähti. Sen perusteella on muodostettu erinäisiä oppeja, jotka eivät ole Raamatun ilmoituksen mukaisia. Ja monet, eli suurin osa, on täysin tietämättömiä näiden termien todellisesta merkityksestä ja siksi myös helposti eksytettävissä. Mä en ole Suomessa kuullut kenenkään opettavan tästä asiasta. Joka ei tarkoita sitä, etteikö siitä olisi opetettu. Minähän kuuntelen todella vähän ihmisten opetuksia. Tuossa se on se opetus, tuossa Raamatus. Mutta, ei siitä sen enempää. Aloitetaan tämmöisestä asiasta, mitä Jeesus sanoi tähän sitomiseen ja päästämiseen liittyen Pietarille. Ja mitä hän tarkoitti. Eli mennään Matteuksen evankeliumin 16 lukuun. Ja siellä 13 jakeesta eteenpäin on tämä kertomus, kun Jeesus siellä sitten alkaa kyselemään 16 luvussa 15 jakeessa, kenenkä te sanotte minun olevan, kun siellä oli ensin sanottu, että on joku sanonut, sinä oot Johannes Kasta ja sinä oot Elia ja sinä oot Jeremia tai joku muu profeetoista, joka on noussut kuolleista. Simon Pietari vastasi 16 luvun 16 jakeessa Matteuksen evankeliumissa, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus vastasi ja sanoi, autuas olet sinä Simon Joonaan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja sitten, ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari. Ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani. Ja tuonelan portit eivät sitä voita. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet. Ja minkä sinä sidot maan päällä, se on oleva sidottu taivaissa. Ja minkä sinä päästät maan päällä, se on oleva päästetty taivaissa. Tälle kalliolle. Pietarin nimihän on Petros, kreikan kielessä. Tarkoittaa kallion palasta tai kiveä. Ei mitään valtavan suurta kiveä. Kalliosana on Petra, joka on siis kallio. Iso kallio tai valtavan iso kivi. No niin, ja tästähän on tulkittu, että koska nämä sanat ovat niin lähekkäin toisiansa, että Pietarin päälle rakennetaan seurakunta. On Pietarin kirkko syntynyt, katolinen kirkko. Ja he omistavat vain kaikki taivasten valtakunnan avaimet sen vuoksi. Oletko tietoinen tämmöisestä? Siellä on Pietarille annetut avaimet on siellä. Kassakaapissa jossain varmaan. Ja siksi hän paavihan on ylempi kuin Jumala. Koska hänellä on valta muuttaa, jos hän tahtoo Jumalan sanaa niin kuin hän tahtoo. No, pitää vähän miettiä, että onkohan se nyt ihan niin kuin reilas toi homma. Ei taida olla. Eli se on harhaa. No sitten sanotaan, että kun Pietari sanoi sen asian, että se on se ilmestys, että tämän, sille ilmestykselle nyt rakennetaan tämä seurakunta. Onko semmoista kuulu? Tuolle tiedolle, tuolle ilmestystiedolle rakennetaan tämä seurakunta. No niin. Oli niin tai näin. Paavali kuitenkin, kun puhui Israelin erämaavailuksesta ensimmäisen korintolaiskirjeen 10. luvussa,
sanoo, että he söivät hengellistä ruokaa ja he joivat hengellistä juomaa. Ja juomaa he joivat hengellistä juomaa kalliosta, joka seurasi heitä. Ja siinä hetki Jeesus, niin kuin tuo Paavali sanoi, se kallio oli Kristus. Eli Kristuskalliolle juuri. Kristuskalliolle rakennetaan se seurakunta. Kristukselle, kulmakivelle, sen päälle rakennetaan tämä seurakunta, jota eivät tuunilla voimat hoida. No niin, tulikohan tuokin käsitelty. Tuosta no, pois alta. Mutta minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet. Ja minkä sinä sidot maan päällä, se on oleva sidottu taivaissa. Ja minkä sinä päästät maan päällä, se on oleva päästetty taivaissa. Oletko lukenut Raamatusta, että muistatko yhtäkkiä, kun Pietarin kaikkia vaellusta kelaa täkkiä tuossa noin 5 sekunnissa päässäsi, että mitä se nyt missäkin kertoi ja puhui ja toimi ja Pietarin kirjeet ja kaikki nämä, niin muistutko mieleesi yhtään sellaista kohtaa, kun minä sidon tämän asian tai minä päästän tämän asian tai minä sidon tuon näyttöön? Ei ole minäkään. Hän sai semmoisen valtuuden. Wow, eikä käyttäne. Ihme mies. Avainten antaminen symbolisoi auktoriteetin ja vallan antamista. Avaimet annettiin Pietarille uuden liiton seurakunnan perustamista ja rakentamista varten. Ja sitominen ja päästäminen terminä Raamatun aikana, niin aikoihin kuin Raamattu on kirjoitettu, kun Jeesus vaelsi, ja niin ennen ja jälkeen, käytettiin kahdessa yhteydessä. Ensimmäiseksi juridisena, eli oikeudellisena toimena. Sitominen ja päästäminen oli käytössä juridisena, eli oikeudellisena toimena. Ja kaksi, toinen kohta, legislatiivisena. Ja sitten taas puhua mitä sattuu. Legislatiivisena, eli lainsäädännöllisenä toimena. Eli kaksi tapaa käyttää sitominen ja päästäminen. Juridisena, eli oikeudellisena toimena, ja legislatiivisena, eli lainsäädännöllisenä toimena. Oikeudellisesti sitominen tarkoitti rangaistusta. Siis annettiin tuomio. Kun sidottiin, niin se tarkoitti rangaistiin. Päästäminen tarkoitti rangaistuksesta vapauttamista. Lainsäädännöllisesti sitominen tarkoitti kieltää jotakin. Ja jos tai jostakin. Ja päästäminen tarkoitti sallia jotakin. No. Ja kun tätä aikaa elettiin, tulkitsivat nämä rabit silloin näitä termejä sitoja ja päästä lainsäädännöllisesti. He käyttivät silloin valtaansa salliessaan asioita, jotka oli laissa kielletty. He päästivät nämä rabit, nämä eri lahkot siellä, Hillelin ja Shammain lahkoja ja tämmöisiä. He päästivät jonkun asian, eli sallivat jonkun asian, joka oli kirjoitettuna Jumalan laki. Tai... He käyttivät tätä terminologiaa kieltäessään jotakin asioita, jolloin he sitoivat, jotka oli laissa sallittuja kyllä, mutta he käyttivät valtaansa, että he sitoivat, eli kielsivät asioita. Näin siis Manu on hermostunut. Kyllä minäkin näin pitkän puheen jälkeen hermostuisin. Mutta me olemme vasta puolessa välissä. Ehkä enemmän. No niin, mennään eteenpäin. Eikö on kuitenkin tärkeää kuunnella? Tämä on vähän sellaista, mitä et ole kuullut. Tällä tavalla nämä rabit ja muut lahkolaiset koroittivat omaa asemaansa, arvoasemaansa, muodostivat siten uusia käskyjä ja määräyksiä, ja näistä muodostui pikkuhiljalleen perinnäissääntö. No sieltä vanhan liiton puolelta, kaukaa sieltä. Talmud kertoo näistä perinnäissäännöistä muun muassa.
Talmud on juutalaisen yhteiskunnallisten ja lainopillisten kirjoitusten kokoelma. Ja sen tarkoitus on selittää Tooran eli viidennen Mooseksen kirjan kirjoituksia, niiden tulkintaa ja lakien soveltamista. Näin Talmudissa. Ja Talmudissa on sisällä suurimmaksi osaksi myös niin sanottu suullinen Toora. Suullinen laki, eli suullinen laki tarkoittaa perinteisen juutalaisen käsityksen mukaan Jumala opetti suullisen Tooran Moosekselle. Kaikkien 613 käskyn määräyksen lisäksi Jumala vielä mukamas opetti Moosekselle jotain lisää. Ainahan se on niin. Mutta kun Raamattu sanoo, ei yli sen, mikä on kirjoitettu. No siitä muodostui suullinen Toora, joka sisältyy Talmudiin. Mishna. Talmudissa sisältää Mishnan ja Gemaran. Mishna on Talmudin osa, joka on varhainen rabbinin lainsäädäntö, ja Gemara on sitten kommentaari Mishnaan puolestaan. Ja niin edelleen. Tämä Mishna sitten päätettiin sen sisältö lopullisesti vasta noin 190 vuonna jälkeen Kristuksen. Hirveän pitkä aika näitä kirjoituksia on plädätty ja väännetty ja käännetty. Mutta Raamatussa on mielenkiintoinen kohta tähän sitomiseen ja päästämiseen, kuinka me nähdään se sieltä jo Joosefiin liittyen, kun sitä käytetään oikein. Psalmi 105. Sieltä näet selkeästi. Psalmi 105 puhuu siitä Joosefiin liittyen jakeessa 21 ja 22. Siinä lukee, hän pani hänet talonsa herraksi. Eli hän pani hänet talonsa herraksi tarkoittaa, että Egyptin faara oli kuningas. Egyptin kuningas pani Joosefin talonsa herraksi ja kaiken omaisuutensa haltijaksi. Mitä varten? Sitomaan mielensä mukaan hänen ruhtinaitansa ja opettamaan viisautta vanhimmille. Ylihengellinen sodankäynnin ammattilainen tietää, he on pimeyden valtoja, hän sitoi. Joo, niitä ruhtinoita, pimeyden ruhtinaita, joo. Joosefi oli väkevä sitomaan pimeyden väkeviä miehiä. Ruhtinaita. No ei, siinä niin lue. Hän, eli kuningas, pani hänet talonsa herraksi ja kaiken omaisuutensa haltijaksi, sitomaan mielensä mukaan hänen ruhtinaitansa ja opettamaan viisautta vanhimmille. Ja ensimmäinen Mooseksen kirja 41 luku, ja siihen viitataan 40 jakeeseen, ja otetaanpa siitä vaikka 43 jakeeseen. Täällä sanotaan ensimmäinen Mooseksen kirja 41, 40-43. Hoida, farao sanoi, hoida sinä minun taloani, siis Jooseville, ja sinun käskyäsi totelkoon kaikki minun kansani, ainoastaan valtaistuimen puolesta minä olen sinua korkeampi. Ja farao sanoi Jooseville, katso, minä asetan sinut koko Egyptin maan hallitusmieheksi. Ja faara otti sinetti sormuksensa kädestään ja pani sen Joosefin käteen ja puetti hänen ylleen hienot pellava vaatteet ja ripusti kultakäädyt hänen kaulansa. Ja hän antoi hänen ajaa omissa, lähinnä parhaissa vaunuissaan, ja hänen edellään huudettiin Aprek! Jos kuulet Aprek joskus joku huutavan, niin sitten äkkiä polvilleen. Niin asetettiin hänet koko Egyptin maan hallitusmieheksi. Hän alkoi säätämään lakeja ja tuomitsemaan kansaa. Hän alkoi sitomaan. Eikö vaan? Ymmärrätkö? Selkeä. No niistä talmudeista ja mishnoista esimerkkejä on satoja. Sitomisesta ja päästämisestä. Tai ainakin kymmeniä. Se minkä... Niin, siihen Jeesuksen aikaiseen elämään oli tämmöisiä lohkoja lahkoja kuin Shammai ja Hillel muun muassa. Oli näitä variseuksia ja saddukeuksia myöskin. Mutta näistä Shammaista ja Hillelistä nyt tässä on esimerkkejä. Shammai, minkä Shammain koulukunta sitoi, sen Hillelin koulukunta päästi. Eli Shammai oli niin sanotusti konservatiivinen ankara lahko. Hilleli oli taas liberaalinen vapaamielinen lahko. Niin kuin nykyäänkin voidaan sanoa, että tuo on sitä ja tämä tätä. Esimerkki sitomista ja päästämistä on tyhjien astioiden liikuttaminen sapattina. No niin.
tyhjien astioiden liikuttaminen sapattina. Kuunnelkaa tarkasti. Shammain koulukunta sitoi, eli kielsi. Veljet, jos meinaatte nyt sapattina liikutella niitä tyhjiä astioita, nyt pitää olla tarkkana kuunnella. Eli Shammain koulukunta sitoi, eli kielsi, tyhjien astioiden liikuttamisen sapattina. Hankaria. Ei saa tyhjä astia, siinä pitäisi siirtää tuonne noin. Ei onnistu, minä vaihdan lahkoa, koska hilleliläiset sanoi, että minä päästän sen, eli sallin sen. Tule meidän lahkoon, meillä tyhjät astiatkin siirtyvät sapattina. Yes. Näin se oli. Juhlapäivinä puiden ja risujen kerääminen pellolta. Shammain koulukunta sitoi, kielsi ja Hillelin koulukunta päästi, kaikki on vapaata meille. Ei muuta kuin risut vaan ja puut kasaan juhlapäivinäkin. Näin. Otapa toora ja niin kuin tuo Talmudia ala lukemaan. Katsele siellä niitä on. No nyt Jeesukseen mennään. Jeesus puhui sitomisesta juridisena toimena. Kun Jeesus meni Golgatan keskimmäisen ristin, niin me kuulimme viime kerralla, että Jeesus voitti siellä perkeleen vallan. Hän riisui aseet hallitukselta valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaiseksi ja sai heistä hänen kauttaan voiton riemun. Jeesus tuomitsi silloin vihollisen. Tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Nyt hänet pitää heitä tämän ulos taivaasta. Hän riisui vihollisen, eli aseista, eli väkevän. Matteuksen 12.29, Markus 3.27, siellä puhutaan tästä, taikka kuinka voi kukaan tunkeutua väkevän taloon ja ryöstää hänen tavaroitansa, ellei hän ensin sido sitä väkevää. Vasta sitten hän ryöstää tyhjäksi hänen talonsa, siis Matteus 12.29, Markus 3.27, eihän kukaan voi tunkeutua väkevän talon ja ryöstää hänen tavaraansa, ellei hän ensin sido sitä väkevää, vasta sitten hän ryöstää tyhjäksi hänen talonsa. Ja Luukkaan evankeliumin 11. luvussa, jota eilen luettiin 21.22, sanotaan, kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Väkevä on tässä saatana. Hänen omaisuutensa ovat synnin orjat. Ennen Jeesuksen ristin kuolemaa koko maailma oli synnin orjana. Kaikki olet isästä perkeleistä. Mutta kun häntä väkevämpi karkaa hänen päällensä, tämä väkevämpi on Jeesus. Voittaa hänet, ottaa hän häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Eli vapauttaa synnin orjat. Tässä ristin kuolemassa tapahtui se väkevän miehen sitominen. Eli oikeudellisesti, juridisena toimena, hän riisuttiin kaikesta vallasta. Hänet riisuttiin aseista. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta. Hän sai tuomion silloin. Se oli se sitominen. Jeesus sitoi väkevän miehen. Kukaan ei ole koskaan kyennyt sitomaan yhtään mitään vihollisen valtaa eikä voimaa, eikä tule koskaan kykenemään. Paitsi Benignillä. No, niinhän ne kaikki luulee, joo. Ja se on se hyvä muistutus, kun on kerrottu, että pienelle paikkakunnalle tuli uusi perhe. Ja siellä oli aina pastori aloittanut saarnan, että Jeesuksen Kristuksen nimessä minä sidon kaikki pimeyden vallat tässä tilaisuudessa ja kokouksessa ja väkevän miehen ja mitä liian oli liirum laarum ja kaikki henkivalta, mitä oli päähän tullutkaan, oli sitonut siinä. Ja että tämä kokous voisi olla vain pyhän hengen johdossa. No sitähän sitten seuraavankin kerran siellä alkoi. Pikkupoika oli siellä vähän sen myöhemmin vanhempi kuin Manu, mutta osaisi kerran jo vähän puhua enemmän, niin kun toi pastori oli luikaassut sen saman liturgian siihen alkuun, niin sieltä yhtäkkiä pikkupoika kysyy, kuka sen on päästänyt tällä välillä irti? Kuka sen on
Niin, että kun sidotaan, niin kauankohan se on voimassa. Ja sitten hengellisessä sodankäynnissä on esimerkkejä, että me menemme korkealle paikalle ja me sidomme sieltä ne pimeyden vallat. Minäkin olen sitä tehnyt. Harrastanut silloin, kun olin eksytyksissä ja metsästin sillä keihällä sitä perkelettä siellä metsässä. Muistatteko, olenko joskus täällä kertoneet, missä... Se oli valtava sotasankari, olin. Erta kaikkelle, tuntui mahtavalta. Ja se vielä kuoli tuossa, se meni. Hengen silmillähän minä näin, että siinä se perkele on ja sitten minä keihällä. Allelujaa, minä voitin sen. Mutta sä et ollut yksin. Niin, mutta minähän sen heitin. Niin, mutta mietipä nyt sitä, jos raamatullisesti ajatellaan, että mennään pikkupaikkakunnalle tänne ja sidotaan kaikki pimeyden vallat ja käsketään nyt Jeesuksen nimessä lähtemään täältä. Mitä tapahtuu? Jospa se toteutuisi. Kaikki lähtisi pois. Olisi pelkästään tyhjiä astioita. Siellä on kuitenkin kymmenittäin riivattuja ihmisiä olisi, kun ne on julkijumalattomia. Kuule, me lähti erämaahan, kuule kaikki henkivallat sieltä näin ja kaikki tuli puhtaaksi. Mutta sitten nämä, kuule, nämä sotasankarit vaan juhlii siellä ylhäällä, kuule, vuorella ja ei yhtään ymmärrä, että nyt pitäisi äkkiä mennä evankelioimaan sinne ja kaikille saada evankeliumi äkkiä, että se tulisi uskoa ja pyhällä hengellä täyttyisi, koska, mitä Raamattu sanoo, se tulee erämaasta takaisin se paha henki ja katselee, että no minun asuntolihan on tässä ihan mahtavassa kunnossa, että ihan puhdas, putipuhdas. Hei, minä hain 7 itseäni pahempaa ja tullaan mennä asumaan nyt siihen takaisin. Niin Raamattu sanoo. Siellä on ihan hirveä hulapaloa, kuulkaa, kylillä ja aitovierillä, kun tällaista sotakäyntiä, jos se toteutuisi. Tai siis jos se toimisi. Se on saatanan juoni. Ja saatana leikittelee näillä uskovilla, että kuule, mahtava leikkiä teidän kanssa tämmöistä hippasta. Nauraa partaansa, kun siellä kuule, sidotaan ja väännetään ja käännetään. Ja... Kyllä minäkin niitä kaikkia kuulin näin, kun minä autolla ajelin. Minä niin kaikkia koin näin, kun olin haureuden hengen vaikutuksessa vielä ja ajelin kuule eksityksessä. Alkoholismin henki tuntuu vaikuttavan nyt tästä kohtaa justin, kun siirryttiin tälle paikkakunnalle. Joo, ja näin kauan, kun me mentiin tonne. Joo, mä tiedän, mä tunnen monta juoppoa tällä alueella. Ja sitten kun me mentiin, no nyt se hellitti. Ei, nyt tuli uusi väkevä miehen alue. Nyt tuntuu, että täällä on masennuksen henki väkevästi. Joo, tämmöisen. Mä näin silmillä jotain ihme hörhöjä siellä. Joo. Häpeä tunnustakin, mutta siis totuutta haluan tässäkin kertoa. Ihan pihalla kuin lumiukko. Ai että, niin. Väkeviä miehiä ei enää sidota. No se on sidottu Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Kaikki riisui aseet hallituksesta valloita. Niin. Jos tulee riivattu vastaan, niin mitä me teemme? Jeesuksen Kristuksen nimessä lähde. Niin tarvitse muuta. Paasto joskus tarvitaan, että siellä sieltä voimaa tulee. Ne on vähän meille sellaisia ihmeellisiä asioita, mutta kuten on kertonut, 40 päivän vesipaaston jälkeen tapahtui niin, että luopionaisessa ilmenivät riivaajat, niitä lähti 7 kappaletta. Jotain siinä on siinä paastossa voimaa. Minä en ollut sitä tekemässä, minussa vaikuttavaa. Jumalan henki teki sitä. Kuinka Pietari käytti avaimia? Mennään siihen. Kuinka Pietari käytti avaimia? Hän oli saanut avaimet. Helluntaipäivä kun tuli, noin 3000 juutalaista sai astua sisään Jumalan valtakuntaan ensimmäisinä Uuden liiton seurakunnan jäseninä. Hän julisti pyhässä hengessä, pyhän ja vuodatuksen jälkeen, evankeliumin Jumalan voimassa. Ja silloin hän sai käyttää niitä avaimia. Valtakuntaan tuli 3000 sielua yhtenä päivänä. Pietari käytti avaimia toisella lailla, kun Ananias ja Safira pettivät, valehtelivat pyhälle hengelle. Hän käytti avaimia. Hän tuomitsi heidät. Kuolivat. Ja sitten kun Korneliuksen kodissa oltiin, niin siellä ensimmäisen kerran Pietari sai avata oven Jumalan valtakuntaa myöskin pakanoille. Apostolintekojen 10. luvussa. Tällä lailla Pietari käytti avaimia tällaisessa sielun pelastukseen liittyvissä asioissa.
Hän päästi silloin vapaaksi synneistä. Hän käytti sitä päästämistä. Minkä te päästät, minkä sinä päästät tällä maan päällä on oleva päästetty. Hän julisti heidän syntinsä anteeksi. Niin 3000 juutalaista pelastui. Saivat syntinsä anteeksi, koska Pietari päästi heidät vapaaksi synnistä. Ja siellä Pietarin Korneliuksen kodissa niin kaikki sukulaiset tuttavat saivat pelastua. Pakanoilla alkoi evankeliumin aika. Mutta hän sitoi ja hän tuomitsi myöskin. Ananias ja Safira kuolevat. Tämän lisäksi Pietari antoi myös luvan. Nyt huomaa, hän käyttää oikeudellista asiaa. Hänellä on ollut laki, vanha Mooseksen laki siellä. Mutta nyt hänellä on annettu valtuutus päästää ja sitoa. Hän muutti lakia. Pietari antoi luvan juutalaisille seurustella ja syödä pakanoiden kanssa. Näin. Hän käytti niitä avaimia. Hän käytti sitä valtaa, minkä Jeesus oli antanut. Se oli aikaisemmin kielletty. Joppessa hän joutui sen näkemään, missä tuli ne taivaasta ne ruuat sieltä ja saastaiset ruuat. Mutta minkä Jumala on puhdistanut, älä sano saastaiseksi. Ja apostolit joutuivat myös tekemään lainsäädännöllisen päätöksen koskien pakanoita. Niitä tämmöistä säädöstä ei ollut tehty koskaan aikaisemmin. Tuli uusi tilanne. Pakanoita alkoi tulemaan uskoon. Pyhän hengen johtamina he päättivät, että pakanoista kääntyneiden tuli karttamaan epäjumalille saastuttamaa, epäjumalien saastuttamaa, haureutta, lihaa, josta ei ollut veri laskettuna ja verta. Nämä neljä käskyä annettiin vaan pakanoille, mitä heidän piti välttää. Se oli uusi laki. Samoin ympärileikkausta ei tarvittu enää uudessa liitossa. Siinäkin laki muutettiin. Apostolien ja Pietarin kautta tehtiin näin, koska Raamattuhan sanoo, millä lailla seurakunta on rakennettu. Efesolaiskirjeen toinen luku 19.21. Efesolaiskirjeen toinen luku 19.21 sanoo, niin ette siis enää ole vieraita etkä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia ja Jumalan perhettä. Apostolien ja profeettain perustukselle rakennettu. Kulmakivenä itse Kristus Jeesus, jossa koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Eli seurakunta on rakennettu Kristus kalliolle, kulmakivenä itse Kristus Jeesus, mutta se on apostolien ja profeettain perustukselle rakennettu. Eli niiden profeettojen lupauksille, mitä vanhasta liitosta on tullut, ja ne on toteutunut uudessa liitossa myöskin vielä. Ja sitten apostolit, jotka valittiin Jeesuksen apostoliksi 12 opetuslasta. He perustivat tämän seurakunnan. He rakensivat sitä. Efesolaiskirjeen 4. luku 11.12 hän sanoo. Efesolaiskirjeen 4. luku 11.12 hän sanoo, että ja hän, eli Jumala antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi. Miksi? Tehdäkseen yhä täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Sitten valta annettiin myös kaikille muillekin apostoleille ja opetuslapsille pikkuhiljalleen. Matteuksen evankeliumin 18. luvussa 15-18 jakeessa. Vielä muutama kohta ja ihan muutama kohta enää, pari kohtaa ja sitten lopetetaan. Matteus 18:15-18, mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi, mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan nojalla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei seurakuntaankaan kuule, niin olko hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. No niin, tässä on tämä menettelytapa ilmoitettu, mitenkä rikkonutta kohdataan. Jos hän sinua kohtaan tekee vääryyttä, niin menet henkilökohtaisesti todistajan tai kaksi ja sitten seurakunnan, jos näin. Jos ei ne kolme juttua riitä, niin sitten ne annetaan saatana haltuun. Seurakunnan vanhimpien toimesta. Jumalan seurakunnan vanhimpien toimesta pitäisi sanoa. Ja se onkin vähän kinkkisempi juttu. Kun Jumalan seurakunnassa on yhdellä paikkakunnalla nykyään tämä lohko ja tuo lohko ja tuo lohko ja tuo lohko. Mitä isompi paikkakunta, sitä enemmän lohkoja. Ja siellä on kaikissa omat vanhimmat. Se ei toimi. Niin kuin pitäisi.
Koska Jumalan seurakunnassa yhdellä paikkakunnalla pitäisi olla vanhimmat, jotka ovat kaitsijoita koko lauman osalta. Kokoontuivatpa he lahkot ja lohkot sitten mitenkä vaan siellä. Koska silloin on koko porukka, kaikki ovat sen vanhimpien kaitsennan alla. Ei ole niitä, että kun tosta lohkosta, tosta kodista, minä en tykkääkään tuosta kaverista, joka minulle aina irvistelee siellä kokouksessa. Niin minä menen tuohon toiseen kotiin, tuohon toiseen lahkoon. Ja sitten minä huomaan, että no täälläkin irvistelee minulle. Niin minä menen tuonne kolmanteen. Niin näitä ei näytä kuule näitä hyppijöitä ja aidan yli hyppijöitä ja ympärinsä juoksijoita, niitä ei saada kuriin millään. Varsinkaan kun seurakuntien näiden lahkojen ja lohkojen vanhimmat eivät tee yhteistyötä. Monella paikkakunnalla. Mutta jos me oltaisiin raamatullisia, olisi vanhimmat kylällä, niin kuin kyläpäälliköt oli ennen. Niin siellä ei muuten luikita kula. Ei ole karsinota, mistä hyppii toiselle puolelle. Siinä on se ongelma, jota on ollut satoja vuosia. Aivan sieltä apostolin ajojen jälkeen heti. Voi meitä. On muuten kauhia savotta, kun pitäisi kaikki purkaa. Onko kunnon Lutherin toimet kuule tarpeen? Uskon puhdistus. Mä polttaisin kaikki kirkot ja seurakuntarakennukset ensimmäiseksi. No, tämä meni videolle, että sitten kun nyt alkaa palamaan, niin tulee varmaan poliisit, että nyt se on toteuttanut se uhkauksensa. Tämä on harkittu poltto, tuhopoltto. Niin, mutta siis ihan kirjaimellisesti. Kaikki maan tasalle ja ei muuta kuin polvet, lumpiot, lattiaan liukkaasti ensimmäisenä. Koko porukka, kaikki paikkakunnan vanhimmat. Ja sieltä lähdetään yhteyttä rakentamaan. Nöyrästi oltaisiin siellä, tehtäisiin parannusta ja pyydettäisiin kaikki anteeksi, mitä viimeisten vuosikymmenten ja vuosisatojen aikana on tehty, kun on perustettu nämä kaikki lohkot ja lahkot. Siis Jeesus on tulos kohta takaisin ja me ollaan tuomiolla. No meitä ei pätkäänkään pelota se asia, että me ollaan tehty kauheita syntiä häntä vastaan, kun me on rikottu tämä yhteys. Mutta minkäs minä sille voin? Mä voin vaan pahasata. Kiitos Jumalalle, on joitakin paikkakuntia Suomessa, että on tehty tällä lailla. Missä? En sano. Anteeksi, saanko pienen repliikin? Mitenkä tuli vaan mieleen, miten pyhä henki ilmoittaa eri ihmisille eri tavalla. Onko sellainen mahdollista? Ei ole. Näitä suuntauksia. Joo, ei se ole mahdollista. Ihmisten nämä ei se ole mahdollista. Pyhänkin on totuuden henki ja pyhänkin puhuu aina totuuden mukaan, eli sanan mukaan. Ja silloin, jos tulee erimielisyyksiä, silloin pitää mennä lattialle polville ja olla niin kauan siellä, että me varmasti ollaan yhtä mieltä. Niin. Että se on Raamatun mukaista. Se niin, on totta. Eri suuntaukset. Niin, kyllä. Näin se on. Näin se on. Joo, kyllä. Se on erittäin. Mutta jatketaan. Joo, hyvä huomautus. Tässä on siis tämä menettelytapa näin. No niin, me lähdettiin rönsyilemään, anteeksi. Mutta miten tähän yhteyteen sitten sanoo Jeesus näin? 18. luvussa Matteusta siis, 18. jakeessa. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on oleva sidottu taivaassa. Ja kaikki minkä te päästätte maan päällä on oleva päästetty taivaassa. Ei tässä tarkoiteta, että jos se veli on nyt rikkonut sua vastaan, minä sidon sen. Kaikki ne valheen henget ja kaikki sen tottelemattomuuden ja kaiken, mikä siinä vaikuttaa, minä sidon ja nyt minä päätän sille totuuden. Nyt se ottaa vastaansa. Ei, siinä niin puhutaan. Eikä sitä, että kun 2-3 mennään, niin pidetään pikku rukoushetki ja sidotaan se kaveri ensin. Tai sitten seurakunnan edessä. Ei. Vaan tässä puhutaan nimenomaan siitä oikeudellisesta valtuudesta, mikä opetuslapsille kaikille meille on annettu, yksistään ja yhdessä. Jos mä annan sulle anteeksi, täällä maan päällä mä päästän. Se on päästetty taivaassa. Jos mä en anna sulle anteeksi, mä sidon. Ei siellä taivaaskaan silloin anneta anteeksi. Tästä on kysymys. Jos se veli nöyrtyy tai sisar nöyrtyy, niin hänelle annetaan anteeksi, kun hän pyytää. Ja se on valtuus, mikä meillä on annettu. Se on aivan sama kuin Jeesus olisi tässä näin ja sanoisi, että minä annan sinun anteeksi. Hän on antanut. Koska siellähän sanotaan, Johannes 20:23, Jeesus itse sanoi Johannes 20,
Otetaan 20 luvusta 21 jakeesta 23 jakeeseen. Opetuslapset ovat hänen edessä. Niin Jeesus sanoi heille, jälleen rauha teille. Niin kuin isä on lähettänyt minut, niin lähetän minäkin teidät. Ja tämän sanottua hän puhalsi heidän päällensä. Älkää kukaan enää puhallelko kenenkään päälle. Mikrofoniin. Vau, wow, pyhä henki tuli luja. Älkää tehkö sitä. Tämän sanottua hän puhalsi heidän päällensä ja sanoi heille, ottakaa pyhä henki. Joiden synnitte anteeksi annatte, niille ne ovat anteeksi annetut. Joiden synnitte pidätätte, niille ne ovat pidätetty. Sitä kaikkia tämä sitominen ja päästäminen tarkoittaa. Jumalan seurakunnalle on annettu valta edelleen toimia oikeudellisesti sitoen, eli rangaisten ja päästään, eli vapauttaen pyhiä erinäisissä asioissa seurakuntakurin puitteissa. Jossa siis Paavalikin kirjoitti ensimmäinen korintolaiskirjan 5. luvussa, teidän keskuudessanne harjoitetaan sellaistakin haudetta, jota ei maailmassakaan harjoiteta, sillä yksi pitää isänsä vaimoa omanansa. Siellä tuli kurinpito, saatanan haltuun, kun ei ollut taipunut. Mutta siis sama on kaikki edelleen seurakunnassa. Mutta seurakunnan perustukseen, eli Jumalan sanaan, ei kenelläkään ole enää annettu kuitenkaan mitään oikeuksia, tai valtuuksia tehdä muutoksia, ei lisäyksiä eikä poistoja. Ei Paavillekaan. Amen. Nonni, tämä osa nyt tänään riittää. Huomenna jatketaan, jossa mennään vähän asiaa vielä eteenpäin, ja kerron ihan raamatullisia esimerkkejä, mitenkä siellä sidottiin ja päästettiin, tai sitten ei. Vielä lisää. Tai mitä Herra nyt vaikuttaakaan huomiseksi. Onko tähän asiaan liittyen jotain, mikä jäi epäselväksi, hämmentämään? Saisiko sanoa uudelleen? Okei, aloitetaan tästä ensimmäisestä paperista. Sen saa katsoa uudestaan videolta. Ja voi lähettää sitten kysymyksiä. Tai seuraa. Mutta kiitos Jumalalle, että jaksoitte kuunnella. Kaikki kunnia Jumalalle ja toivottavasti tästä oli teille apua. Varmana laulaa, Herrassa saan, joka on suuri kunniassaan. Hän minut osi kuoleman laan, veriä taivaan.
päästään teidän Jeesuksen nimessä lähtemään.